oli sammunut näin lumihankkeen. Niin tossa äsken vähän nosteltiin pystyä. Petri, mihin sä oot menossa? Meidätkö lähtee mille reijälle? Petri tulee pilkille. Onne mä menen mä haen kalat rilliin. Hyvä! Mä pistän tulet tänne, niin mä rillaan kaikki sun kalat. Hiihtäjä 2009! Hiihtäjä! Jatkapas kuvasta, niin mä otan siihen tuliin. Nyt Petri tulee kalaa. Saitko Petri kalaa? Äkkiä tänne tulee kalaa. Mä oon vaan niin helvetin humalassa. Saat sä kalaa? Kalaa tulee kun kalaa tulee kun... Ensimmäinen kala tuli. Tuo vaan pyssyt pystyssä. Petri menee pilkille. Hyvä Petri. Noin saatana känni. Tähän mä oon nää känni. Näkee nyt, jos ei ole. Osa lisää paperia. Tähän mä oon nää vittu humala. Et ota Mika sitä uutta lehteä. Mä en oo lukenut sitä vielä. Mä yritän katsoa jotain paperia. Et ota sitä uutta lehteä, kun mä en oo lukenut sitä.